Moikka kaikki, mä oon Ea, tervetuloa pitkälle. Tässä videossa mä meikä ja Uuno kotiin lopeta kuinka paljon mä saa vaihtaa näitä. Ja mä kuulin mut se eka meni ihan se opetin video kesken. Mut autea tää video. Siis mä paljon kun mä saan vaihtaa tätä. 6. Laitettu. Mennään seuraavaan. Kuinka paljon mä saan vaihtaa tätä? 2 plus. Siis laitetaan 2 vaan. Laitettu. Mennään seuraavaan. Kuinka paljon mä saan vaihtaa vasvaa? 1. Laitettu. Kuinka paljon mä saan tuossa vasvaa? Myös 1. Laitettu. Kuinka mä saan vaihtaa paimeihin? Myös 1. Laitettu. Kuinka paljon mä saan vaihtaa meikkivoiteita? 9. Laitettu. Meikkivoite. Vaihdetaan taas meikkivoiteita. Mä saan vaihtaa 7. Laitettu. Seuraavaksi tää. 1. Laitettu. Kuinka paljon tätä? 9. Laitettu. Seuraavaksi tää. 8. Laitettu. Kuinka paljon tätä? 2. Kuinka paljon tätä? 8. Laitettu. Kuinka paljon puuteja? Ai mun pitää ottaa lisää ukkomakeja. Mun pitää ottaa lisää 6. Laitettu. Kuinka paljon nyt tätä? 6. Laitettu. Niin, kuinka paljon? 7. Tehty. Se on hipsoi. 3. Kuinka paljon tätä? 8. Laitettu. Kuinka paljon tätä? 4. Laitettu. Nyt on viimeinen asia. Kuinka paljon mä saan vaihtaa hajuvettä? 7. Laitettu. Viimeinen käsivoite. 1. Nyt tässä on loppumeikki tulos. Miten tykkäsit? Kommentoikaa. Ja oliko tämä kiva tämmönen, että Uuno kotiin saa päätä mun meikki. Jos kommentoikaa, haluatko te osaa 2 tätä Uuno saajaa. Ja haluatko te, että mä kuvaan taas Pei-videoita, niin kommentoikaa. Ja pistäkää pekopyykkyt, joka tämä nähdään seuraavassa videossa. Bye! Adios!